Tää näyttää niin oudolta, kun mä oon mun nuolen. Sit mä oon mun after-nuolen. Ja mun bovi ampuu omia hakeutuvia nuolia. Yes. Eri, sun mountti ampui tänne näitä mun tyyppejä. Stop stealing my kills. Eli onks täällä ainakin se Big Ogre ja... Itse ja sitten Ancient Mage. Pitäis olla ne, mistä tulee trofei. Ei, tää on kyllä hauska debuffi. Creative Shock. You have lost your power of creation. Sä et voi laittaa blokkeja. Voiks sä mainat? Et. No. Drillcon Entertainment ei tee mitään. Se kyllä näyttää uudolta, kun Drillcon Entertainment yrittää mainata, mutta se ei anna. Tää on kyllä aika helppo eventti ainakin nyt tähän asti, kun me ei olla. Tänne me ollaan jo... tätä vähän liian myöhään. Okei, nyt pitäis olla... Voisko mä oon korrekt? Nää mun puolelle spannas. Oli hauska. Se on sen latteet 5 sekuntia, että se kuoli. Ah, trofi. No. Tuli trofi ja maski samaan. Mä katsoin, kun... Sitten tuli kaksi ogre naamaa, mut se on maski ja trofi vaan tuli samaan. Mä katsoin, että what is this? Mä annan niitä spawnata aina pikkuhiljaa, että... Mä en koko ajan jaksa pitää pohjassa, niin heti nuolet ei loppuisi, kun niitä nyt tehtiin lisää. Betsi. Hello, Betsi. Betsi actually tekee damage. Niin. Betsi kyllä jukolautassa lentää oudos patterni, se on yllättävän vaikea kohde. Jompikumpi meistä on päästänyt jonkun läpi, mutta mä en tiedä kumpi. Ei oo mun puolella. Totta kai se ei oo sun puolella. Mä oon koko ajan fokussannut näitä pikkutyyppejä, ei se on mahdollista. Mä en ois fokussannut Betsiä. Totta kai se ei oo siinä. Oh god, sä oot lovella, Jari, mitä tapahtuu? Mä oon lämää, koska joku ei tapa Betsiä. Nää Vivernit on se, joka tekee tohon damageen. Joo. Lol. Ei tullu. Täältä Jere päästään läpi. Se kristalli näyttää siltä, että se räjähtää. Joo, no, se räjähtää. Se räjähtää. Oh. Eikö me defeatattiin se? Aa, onks se vaan yksi betsi per tollanen? Yes. Näin. Ja niin. Ah, betsi maski tuli ainakin. Mene damage tekijää. Ei, vähän kuva. Ah, okei. Se Majasmon tonoin debuff, mikä laskee defensea 40. Se ei prosentti vaan flat. Määrä. Okei. 40 aika paljon, se on... Multa niinku niin. Kaikki defense. Mulla on enää 26 sen jälkeen. Ja refleksua, kuinka paljon esineet siellä. Okei, okay, okay. Se tuli mulla. Ai, tuli vai? No nyt se on sun kimmis. God. Meidän aikalimitti on aika lailla vaan se, että kunhan nää perusviholliset ei tuho tuota kristallia tässä ajassa. Vähän. Oh god, metsi tekee tämän. Voi olla sitä.
paitsi jollon veillä sitten. Ei tullut rouhkiin pois. Oh no. No se aika pitkä muistaakseni. Kannattaa tästä. Ah, Dark Mage Trophy, no niin. Droppaaks ne aina maskin trofin kanssa? Ei, mä sain toisenkin trofin, ei ne droppaa pakosti maskin. Tätä järää se ei saa, mutta ja se väittää onhan se TPS. Mä oon tehny suurimman saan damages. Tää trofi, nice. Yo, DJ, put a nigga back to the record, baby, and give me this right now!